Tässä on kyse Harry Potter-leijeristä ja se on meidän yksi isoista saduista, elokuvallisista saduista. Ja tässä kokonaisuudessa pohditaan mielessä tapahtuvia asioita, mitä ihmiset, omia kokemuksia, joita ei monia voi sivuuttaa. Ja lääketieteen uusia kuvantamismenetelmiä on käytetty hyväksi. Lääketiedehän ja tiede tutkii paljon elävää ihmistä ja se tulee muuttaa meidän ihmiskäsitystä. Se on muuttanut ja tulee muuttaa paljonkin. Tässä Harry Potter-leijerissä on ihmisiä, jotka on pitkään tutkineet omaa mieltään. Jooga ja meditaatioihminen, silva, menetelmää harrastava ihminen. Ja sitten toisaalta taas lääketieteen tutkijoita, jotka pystyy nykytekniikalla menemään ihmisen sisälle, näkemään mitä siellä tapahtuu. Toisin kuin Leonardo da Vinci aikaan kuolleita ihmisiä pystyttiin tutkimaan, niin nykytiede tutkii meitä joka päivä lääketieteellisissä syissä. Toivoi aina, ettei sieltä mitään vikaa koskaan löytyisi, mutta kuvia tulee päivittäin ihan valtavasti ja se tulee muuttamaan meidän ihmiskäsitystä. Tosin samalla lailla se tieto, mitä me itse omien kokemustemme kautta tiedetään jo mielestä. Tässä työssä esimerkiksi yhdistyy nämä ihmiset näissä Harry Potter-töissä on näitä oman mielen tutkijoita. Tässä on Silva-menetelmän Suomeen tuonut nainen, joka me on sitten lääketieteen ihmisten kanssa laitettu kuvantamislaitteeseen. Ja tässä kuvassa on tämän naisen omat aivot. Kaikki nämä kuvat, mitä siellä on, niin on tämän naisen sisältä, samoin kuin nämä aivot ihan kädessä. Ja näissä töissähän sitten on monia leijereitä jo itsessään, kun tämä on Harry Potter-leijer, niin tässä on tämä lääketiede ja nämä oman mielen tutkijat, mutta myös näissä kaikissa on alkukuva. Ja tässä on Frida Kahlon, meksikolaisen taiteilijan kuva. Ja Meksikossahan kuolema ja kuoleman läsnäolo on hyvin niin kuin normaalia ja pääkallot kuuluu siihen kulttuuriin. Ja tässä on niin kuin yhdistetty, näissä kaikissa töissä on tämmöinen alkukuva, ihmisille tuttu ja tunnettu. Ja näiden kombinaatio on sitten nämä teokset.